Minä sanoin jo vuosia sitten, tällainen yhteisöllisyys saa aikaan sen, että tästä tulee Pökkilä, halipusipitäjä, jossa kukaan ei jää yksin ja kaikki tuntevat toisensa. Katsokaa tuota kahvila keskusteluita. Ennen tässä oli hiljainen odotustila. Kaikkeen tähänkin kunta on syyllistynyt. Tähän on tultu. Mitä minä näen? Seniorit täällä onnellisena pelaavat mölkkyä. Joka ikinen päivä he viettävät aikaa yhdessä ja keksivät mukavaa tekemistä. Yksikin sanoi minulle, Pukkila on yksi suuri perhe. Tämmöinen lähimmäisen rakkaus on liukkainta hiekkaa, mitä vastaan minä voin taistella. Jos tätä ei nyt pysäytetä, tänne tulee koko Suomen eläkeläiskerma. Ne jäävät tänne, eivätkä lähde pois, vaan kukoistavat täällä. Ja tämä kaikki alkoi yhdestä miehestä, Onni Nurmesta, joka testamenttasi omaisuutensa kunnalle. Sen takia täällä on mahdollisesti maailman parasta senioripalvelua. Tämä on ollut salaisuus. Tämän piti olla salaisuus. Älä jaa, älä klikkaa, älä kerro tästä eteenpäin.